No niin, eli teemawebinaarin linkki sijoitetaan nyt sitten Jyväskylän koulutuskuntayhtymän sivuille seuraavasti. Eli mennään koulutuskuntayhtymän etusivulle ja näissä uutisissa niin teemawebinaari laitetaan yhdeksi uutiseksi, jonka jälkeen kun sitä klikataan, niin se uutinen aukeaa ja tässä sivulla on striimausvideo upotettuna suoraan moniviestimestä moniviestimen upotuskoodilla. Ja moniviestimessä se teemawebinaari näkyy yhtenä uutena ohjelmana ja sen jälkeen ohjelmasta käydään sitten hakemassa tämä tarvittava upotuskoodi, joka viedään sinne sivustolle. Ja tässä kohtaa varmasti Mediapajalla voisi olla oma tunnus tänne moniviestimeen.